Turussa sijaitseva Ekotori työllistää pitkäaikaistyöttömiä. Tutkan toimitus lähti selvittämään, minkälaisesta työpaikasta on oikein kyse. No, tässä Rieskalähteen osoitteessa Ekotori työllistää reilu 100 henkeä vuodessa. Työntekijät tulee lähinnä työvoimatoimiston kautta, eli ovat lähinnä pitkäaikaistyöttömiä, työkokeilijoita, työharjoittelijoita. Myöskin opiskelijoita tulee ammattiinstituutista, että tämä on sillä tavalla tuettuja paikkoja, että tämä ei ole ihan vapaassa haussa, vaan siinä pitää olla tosiaan sitten jo ollut työttömänä jonkun aikaa. Tuotot käytetään Ekotorin hallien vuokramaksuun, lämmitykseen, sähkön käyttöön. Ja Ekotori on muutenkin voittoa tavoittelematon yleishyödyllinen yhdistys, eli voittoa ei jaata mihinkään, vaan se, jos sitä kertyy, se käytetään sitten esimerkiksi hallien kunnostukseen. Tomi Nurminen, oot vasta hetki sitten päässyt Ekotorille töihin. Miten pääsit töihin tänne? Petrea kuntoutuskeskuksen kautta. No, millainen on eka viikko ollut? Toistaiseksi ihan mukava. Ei niin kuin ole mitään valittamista vielä. Mitä kaikkea olet viikon aikana tehnyt? Toistaiseksi olen tehnyt esikatsastuksia tietokoneille, mutta ensimmäiset 2 päivää oli tutustumisen ja perussähköturvakoulutuksen kanssa.